Ecuadorin viidakossakin tarvitaan energiaratkaisuja. Wärtsilän, VEO:n, Vampin ja Leinolat Groupin kanssa energialähettiläs pääsee katsomaan, miten ympäristövaikutukset minimoidaan öljykentällä. Samalla Pentti ehtii myös ottaa tuntumaa viidakkoon. Energialähettiläs 2013. Innovaatioiden jäljillä. Tervetuloa Quitoon Ecuadoriin, tarkalleen Ekvaattorille eli päivän tasajalle. Itse kaupunki sijaitsee jo 3 kilometrin korkeudella, nyt mä oon matkalla vieläkin ylemmäs yli 4 kilsaa. Mä oon tunnettu alkuperäiskansastaan inkoista sekä kaakaosta ja banaaneista. Maan ykkösvientituote on kuitenkin öljy, joka muodostaa 40% kaikista maan viennistä. Nyt täällä onkin valtava haaste tehdä tästä toiminnasta ympäristöystävällisempää. Nyt Juho, ihan oikeasti loppuu happi aivan täysin, eiköhän lähdetä alaspäin. Öljytulot ovat ecuadorilaisille äärimmäisen tärkeitä, mutta täältä löytyy myös aivan ainutlaatuista luontoa. Siksipä 4 Vaasan energiaklusterin yritystä, Wärtsilä, VEO, Vamp ja Leinolat Group, yhdistivät voimansa ympäristövaikutusten minimoimiseksi. Seuraavaksi mä lähden tapaamaan Ossi Viitalaa jossain tässä vanhan kaupungin alueella. Hän kertoo mulle varmasti lisää projektista. Meillä on yhteensä 4 voimalaitosprojektia menossa valtiolliselle öljy-yhtiölle Petroamazonikselle. Meidän toimitussisältöön kuuluu suunnittelu, laitteet ja materiaalit, kuljetus sekä asennusvalvonta. Ja käytännössä kaikki paitsi itse rakentaminen. Me ollaan ilmeisesti menossa nimenomaan Eden juturiin. Mikä tekee siitä paikasta niin erityisen? No mä voisin mainita 3 asiaa. Ensinnäkin syrjäinen sijainti. Vaikea kulkuyhteys, mikä on erittäin haasteellista logistisesti. Toiseksi niin laitos tuottaa sähköä paikalliseen öljyntuotantoon. Se on erittäin korkeat luotettavuusvaatimukset. Kolmanneksi niin meidän teknologian avulla voidaan ajaa kaasua ja öljyä, mitä on paikallisesti saatavilla. Tämä on erittäin energiatehokasta ja ympäristöystävällistä, koska asiakkaan ei tarvitse tuoda ulkopuolelta dieselöljyä. Lähdimme tapaamaan Ecuadorin valtion öljy-yhtiön Petroamazonasin johtoa. Saa varmasti kuulla, miten Wärtsilä ja muut ovat auttaneet heitä tavoitteissa. Hei. Welcome to Petroamazonas of Ecuador. All right. I believe you won an environmental award called Excellence in Gas Flaring Reduction. There's a GGFR initiative. From the World Bank, and what they look is to see the countries or the companies that are willing to go the extra mile. And I would say that worldwide, the percentage of money that Petroamazonas is investing in energy efficiency is probably over and above the percentage of any other oil company in the world is dedicating to energy efficiency. So that's why we were awarded this prize or award. Tervetuloa. Because there are significant technical hurdles. This gas is not stable, neither in composition nor in volume. So we've had a lot of difficulty finding the right product to be able to generate or using this associated gas as fuel.
So we were able to develop together with Wärtsilä a product that is able to use associated gas as fuel and crude oil, either one or both. So that gives us a lot of flexibility, and at the same time it reduces the risk that we end up with a stranded asset for which we may not have enough fuel associated gas in the future. Asiakas Petro Amazonas on valtioöljyhtiönä tosi poikkeuksellinen toimija alalla. Kansan tuen saamiseksi heillä on koko ajan vahvasti kartalla ympäristö- ja sosiaaliset asiat. Eli öljykenttä sijaitsee täysin läpipääsemättömän viidakon keskellä. Sinne pääsee kahdella tavalla. Joko jokilaivalla useamman tunnin matkan tai sitten helikopterilla. Eri-Juturin öljykenttä on valtava mahdollisuus Ecuadorille. Sieltä otetaan viidesosamaan öljystä, eli 100 000 barrelia päivässä. Se takaa ekodorilaisten elintason tasaisen nousi. Eri-Juturissa me päästään näkemään vaasalaisten yritysten huippuosaamista in action. Helikopterin matka oli aivan järisyttävän siisti. Viidakkoa jatkui silmän kantamattomiin joka suuntaan. Eiden juturissa mut otettiin heti lämpimästi vastaan. Hey, nice to meet you. Welcome to Eiden Juturi. It's a pleasure to be here. Please, let's take a look around, please. So it's a large operation here. Could you tell me something about how is it to build and run this kind of operation? It's a challenge, yes, it's a challenge. We have to keep in mind three things to keep running this this operation. One is the environment. We are very, very care about the environment. The second thing is we are high levels on quality products here for the operation. And the third is our yearly goal. We have to have reliability on the operation. Huhhuh, mikä meteli tuolla oli. Mä en saanut mitään selvää, mitä sä sanoit, mutta oliks nää nyt ne Wärtsilän moottorit? No, nää oli just ne Wärtsilän monipolttoainemoottorit. Alright, sä osoitit myös niitä painekattiloita ja jotain katossa. Oliks ne sit Leinolan? Joo, no, kyllä. Leinolan toimitus on ollut tärkeä osa meidän kokonaisratkaisua. Mitä ne oli siellä katossa? Ne on niinku roof monitorit, eli ilma kiertää niiden kautta ulos hallista. Me ollaan täällä koko operaation valvomossa, eli Hermokeskuksessa. Täältä löytyy myös sähkötuotannon valvomo. Veo on toimittanut tänne käyttöliittymät, jolla valvotaan muun muassa raakaöljyn ja kaasun sekoitussuhdetta. Veo on itse asiassa toimittanut koko automaation tähän sähköntuotanto-osaan laitosta. Vampi suojelee taas mittaa ja monitoroi sitä sähköntuotantoa. Ja sen yksi tärkeimmistä tehtävistä on ylivirran sattuessa katkaista virta ja suojata täten kalliita laitteita. Tänään Ossi vie mut parille muullekin saitille täällä Amazonissa. Mä pääsen näkemään semmosia Wärtsilän laajennusprojekteja esimerkiksi. Sieltä toiselta saitilta pääsee myös viidakkoon aitojen toiselle puolelle. Mut nyt pitää peenata, että sade loppu, että päästään ton härvelin kyytiin. Oli jännittävää tutustua isoihin voimalaitoksiin ja löytää vaasalaista osaamista joka nurkan takaa. Vaikka Amazonissa oltiinkin ihastelemassa huipputekniikkaa, oli mun pakko päästä myös viidakkoon. Heti laitoksen aitojen takaa alkoi kuhiseva sademetsä. Tämä projekti on osoittanut mulle, kuinka hyvin nämä yritykset täydentää toisiaan.
Wärtsilän maailmassa ainutlaatuinen innovaatio on käyttää öljytuotannossa syntyvää kaasua ja raakaöljyä polttoaineen. Tietysti he on myös tämän koko projektin päätoimittaja. Veo on toimittanut koko sähköntuotannon automaatio. Haastava projekti, mutta he on täällä hyvin päässyt näyttämään maailmanluokan osaamista. Vamp tarjoaa tärkeät ratkaisut turvalliseen sähkönjakeluun. Heidän suojareleet reagoi välittömästi virheisiin ja estää vauriot häiriötilanteissa. Leinolat on tarjonnut tähän jättiprojektiin ilmanvaihdon ja eristyksen sekä moottoriputkiston ja starttiilmasäiliöt. Tämä on kaiken kaikkiaan aivan valtava hanke, mutta mä avaan tätä lisää mun blogeissa osoitteessa energialähettiläs.fi. Sieltä löytyy myös paljon lisää kuvia. Hola! Como llego a Brasil? Si? Gracias!